No niin, kilpakosia numero 1. Oi kaunis neito, olen rakastunut suun. Tahtoisin vain antaa sinulle pusun. Hyi, ei jatkoon. Seuraava. Hopeinen kuuluu merelle siltaa. Ei tulla koskaan, voisi kai tällaista iltaa. No ihan kiva, mut seuraava. Moi, mä tahtoisin viedä sut kivalle kynttilä illalliselle hienoon ravintolaan. Minä maksan. Joo, hirveä pröystäilijä. En mä halua sua. Seuraava. Kuka sä oot? Haista sinä, mä vi***. Mitä sä just äsken sanoit mulle? Ota mut.